No niin, perjantaista iltaa oikein mukavasti tässä kotiin menossa. Ja tännehän tulikin aika viileä ilma sitten, että ei tullutkaan mikään lämmin ilma, että nyt on aika viileä täällä ilma. Ilma kulkee täällä sitten täällä ulkona sitten, että ei ollutkaan mikään enää niin kesäinen fiilis enää täällä, että aika viileäksi vetää nyt tämän ilman täällä. Kulkee täällä ulkona, että tuulee aika kylmästi ja ei ollutkaan enää niin semmoinen lämmin sitten ollutkaan. Sitten kun mä ajattelin, että tulee, että olisi vielä tälle päivälle lämmintä, kun tuossa päivällä oli lämmintä, tuossa kahden jälkeen oli vielä lämmintä, mutta sitten ilma rupesi siinä kolmen jälkeen kylmeneen ja nyt tää ilma veti tosi kylmäksi täällä. Tosi kylmäksi veti kyllä ilman sitten tässä, että nyt pitää sitten äkkiä luikkia lämpimään sisälle tästä nyt sitten luikitaan sisätiloihin lämpimästi. Kohta mennään mitään peittoja korviin vaan ja äkkiä luikahdetaan suihkuun, niin vedetään sitten peittoja korviin tuossa kohta, päästään suihkuunkin tästä. Käydään äkkiä lämpimässä suihkussa, kun saunaan ei pääse, niin käydään sitten vaikka pelkästään lämpimässä suihkussa luttaantumassa hetken pesulla ja sellaista. Mut joo, mitäs muuta? Ei oikeastaan muuta. Perjantai on lähtenyt mukavasti käyntiin tossa ja sellaista. Syksyiseltä näyttää Lempäälä olevan syksyinen. Syksyinen on Lempäälän kylätie. Täällä kävellessä syksyisesti ollaan täällä ja sellaista. Kyllä se tästä sitten iloksi vielä muuttuu tää tilanne tässä, kun päästään tästä kakkosvaiheesta ohi, niin eiköhän tää sitten mene mukavasti, kun tää kakkososio olisi tässä ohi, niin pystyisi vähän paremmin, niin kuin vähän vapaammin liikkumaan, että nyt kun on tää kakkosaalto menossa, niin pitää liikkua vähän varovammin, ettei voi ihan vapaasti liikkua, kun on kakkosaalto menossa. Ja nythän se on niin kuin, mä en tiedä, onko se kiristänyt säädöksiä nyt vai suosituksia, kun on kiristänyt, että jos menet julkisiin sisätiloihin, esimerkiksi kauppaan tai joku tämmöiseen kai, niin siellä pitäisi kai pitää maskia suositellaan pitää maskia sitten, ja julkisessa jos liikut, niin käytä maskia julkisissa liikkuessa. Kun ei voi pitää turvavälejä, niin turvavälit kunniaan ja muuten elämä hymyilee. Sellaista, ja on mukavasti aurinko lähtenyt laskemaan tuolta. Aurinko laskee sieltä ja syksyiseltä näyttää sitten olevan kylätie ja sellaista. Eiköhän se tästä mukavasti, kun tästä päästään lämpimästi kotiin päin ja sellaista. Kello meillä hiipii 11 yli 6 illalla on kello. Ja meikäläinenkin on vielä menossa lenkiltä kotiin. Tästä pienen lenkin teen kotiin tästä, niin saadaan pieni lenkki sitten aikaiseksi tästä, kun mä painun kotiin tästä ja pääsen suihkuttelemaan. Ja sellaista. Joo, kyllä se tästä. Mukavasti menee sitten tääkin päivä, sitten tää perjantai tästä. Mukavasti näkyy sieltä, kun toi aurinko lähtee laskemaan ja hiipuilee ja laskee ja sellaista. Ja tästä sitten hipsitään mukavasti kotiin. Ja kyllä tää hyvin toimii, tää Rodeon mikki tähän meikäläisen kamerasysteemiin, kun on toi, se ei nyt näy kameralle, mutta on toi adapteri tähän, niin se toimii äänekin mukavasti. Mukavasti tästä hipsitään tästä nopeasti yli tien. Noin kun. Kun rekka tulee siitä, niin pitää äkkiä mennä siitä ja katsellaan tästä sitten nämä lehdet tässä. Tuossa on mukavasti lehtiä tässä, niin kuvataan tästäkin tämmönen fiilistelypätkä, kun liikutaan tästä. Niin tämmönen, kun tässä on lehtiä, niin tehdään tämmönen fiilistely tässä. Tässä on näitä lehtiä mukavasti, niin tää on aina syksyinen kohta, kun tähän tulee mukavasti lehtiä, niin
sellaista. Toikin näyttää aika autioiselta, kun ei ole taloa tuossa enää. Se oli pitkään semmoinen, että siitä ei ollut taloa tuossa noin. Nyt se meni se talo sitten, mutta tässä on tämmöinen syksyinen lehtikatsaus. Mennä tässä sitten. Kun täällä on, ja nyt kun tästä näette, niin tää on nyt autioitunut tämä ja tän näköinen tää on tää paikka sitten. Ja aurinko lähtee sieltä laskemaan mukavasti. Ja sellaista. Talot on lähtenyt tästä menemään. Sellaista. Mut semmoista. Siinä on jäänyt vaan enää tämmönen portinpieli. Portinpieli, katon siinä. Siihen jäänyt vielä semmonen betoninen siihen. Lehtee on kyllä mahtavasti. On kyllä syksyinen. Syksy tullut ja se tästä. Sitten, kun tuoltakin näette, niin on sitä lehteä aika. Aika lailla lehteä on. Mut joo. Kylmä täällä on. Täällä on aika lailla viileä ja kylmä. Kylmä on. Nyt täällä kuljeskella täällä sitten. Nää, sellaista. Hiljainen on kenttäkin, ettei kentälläkään oikein oo ketään kentälläkään. Ja sellaista. Joo. Että ei muuta kuin nyt painutaan kotio tästä ja eiköhän se tästä mukavasti mene, kun päästään sitten vähän sapuskoimaan tosta ja tommosta sitten kotiin päin, niin eiköhän tästä hyvä tuu ja, tai illasta mukava tuu ja pääsee sitten katselemaan videoita tonne kotiin päin, että minkälaisia videoita muut on sitten tonne laittanut sitten videoita tossa, kun niitä pääsee sitten katteleen tossa hetken päästä, niin että miltä näyttää, niin joo. Kyllä se tästä sitten mukavasti, kun päästään. Oho. Junan ääni kuuluu tuossa justiin, niin tässä sitten mennään kotiopäin, niin katsotaan sitten, että minkälaiset videot muut on sinne laittanut. Siinä on lehteä aika lailla siinä ja sellaista, niin katsotaan sitten. Pääsetään vähän ihmisiä kulkeen tuosta fillareilla ohi. Tämmöstä niin. Mitäs, ei oikeastaan meikäisellä mitään muuta, että hyvä lenkki tuli tästä ja olisi voinut ottaa jotkut hanskat olisi voinut ottaa mukaan. Tästä pitää alkaa katsoa jotkut talvihanskat tai syksyisemmät jotkut hanskat meikäisellä pitää katsoa mukaan tosta kun liikkuu, niin voisi sitten katsastaa kun liikkuu tossa, niin mut sellaista. Joo, niin katsotaan kun mä tästä meen sitten, niin nyt se 15 on, niin mutta minkälaista sitten. Joo. Tulee vähän porukkaakin täällä tiellä, vaikka tässä ei yleensä hirveästi tässä tiellä paljon kulje porukkaa tässä, mutta nyt tässä jostakin jotenkin tässä nyt sattu niin kuin porukkaa kulkemaan aika jonkunlaisesti tässä näin, niin tää on tää tietynlainen pieni mettäosuus, mutta tää on sellainen huono paikka, tässä saisi olla joku roskis. Joku tossakin kohdassa, vaikka tässä. Tässäkin olisi hyvä roskis, iso roskis, mihin voisi laittaa roskat aina sitten, kun tässäkin kulkee. Niin voisi roskat laittaa tohon, eikä tarvitsisi heittää niitä tänne mettään lojumaan noita roskia. Niin saisi kyllä olla semmoinen roskis tossa, ei oo mitään, mutta se saisi tulla tohon noin. Se olisi kyllä mahtava, jos siinä olisi, niin voisi aina luikauttaa roskit roskiksi, ettei ne ole siinä. Ei ainoa roskis ole siinä keskuskentän nurkilla, mistä justiin käveltiin hetki sitten, niin ettei siinä olisi ainoa.
Joo. Kyllä. Mutta tämmöistä täällä. Hiljainen kylätie on kyllä niin hiljainen, että ei se mitään. Tossakin on vanha Stolperi, mutta se on lopettanut toimintansa aikoja sitten tuolla päin. Niin siellä se on. Tuolla päin. Niin no, tonnekaan päin on pitkäänkaan kävellyt sitten. Ja sellaista. Mutta eiköhän tää ollut tää video tässä ja saadaan tästä nyt jonkunlainen kotiin kävely sitten, kun mä kävelen tästä kotiin ja kuvaan teille käsivaralta jonkunlaisen videon. Olisin voinut ottaa tähän jonkun tommosen kodin, niin kuin semmosen jonkun, millä mä pidän kiinni tästä kamerasta. Että mä pidän pelkästään tästä kamerasta kiinni. Niin tähän voisi aina ottaa jonkun messiin jonkun tommosen teleskooppisysteemin, mitä mä käyttäisin tässä. Tällä kameralla kun kuvataan GoProlla video ja näin. Mutta nyt sitten pidän lippu korkealla ja tanko liukkaana, jos ei omat riitä ja pitäkää toisestanne huolta. Ja se olisi täältä viileästä ilmasta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille ja perjantaista iltaa oikein kaikille. Nauttikaa viikonlopusta. Liikkukaa ja ulkoilkaa, pelailkaa pelejä, mitä ikinä teettekään, niin se on täältä tähän.